Tehdään tälle piste. Eihän mulla ole seittisinkoa. Ongelmia, Parker. Oh. Hyvä juttu on, ettei kukaan näe meitä tätä takapihalta. Oho, vaatteet tekevät kuin tekevätkin, miehen. Jotain superkestävää metallia. En pääse irti tästä. Ilmojen halki, häliitää. Madame Web oli oikeassa. Kaksikasvoinen hirviö on iskenyt. Vielä olekaan ollut näin haavoittuvainen. Mukava kyyti. Sinunlaisellesi vastustajalle tuon mitä ilomielin kukkia haudallesi. Jatka vain höpinöitäsi, Osborn. Tarvitsen lisäaikaa.